Nuordu blogeru rahvastuket kirjoitetaan mieltä kiinnittäjiä tekstua sotsuoluverkkoloih, kutsutaan yhtymä kilbah. Kilvan voittajat lähteetään komentazavalda. Bloggaajien kilpailu nimeltä Kielten puhujen luona järjestetään verkossa. Kilpailuihin voivat osallistua 18-35-vuotiaat bloggaajat, jotka postaavat aktiivisesti verkossa juttuja ja videoita. Venäjän kansallisella kielellä muun muassa suomeksi, vepsäksi ja karjalaksi. Hakemuksia otetaan vastaan 30. syyskuuta asti. Hakemus ja tarkemmat tiedot löytyvät kansallisten suhteiden resurssikeskuksen verkkosivuilta. Tulokset julkistetaan lokakuun ensimmäisenä päivänä. Voittajat lähtevät bloggaaja matkalle Komin tasavaltaan. Tapahtuman tavoitteena on äidinkielten säilyttäminen. Lisäksi tapahtuma tekee kansalliskieliä tunnetuiksi. Tämä on jo kolmas bloggaajamatka. Vuonna 2021 nuoret bloggaajat kävivät Mordvassa ja viime vuonna Udmurtiassa. Matkoilla käyneet ovat liittyneet kieliaktivistien yhdistykseen ja edistävät omia kansallisia kulttuuriaan ja äidinkieliään Venäjän eri alueilla.